Eli? Hyvää päivää kaikille, kaikille Suomen kansalle. Tämä on Pyhäjärven puolta ja täällä laskeutuu sitten Oriveden puoli 4 metriä alempana. 4 metriä? Kyllä, se on korkeus. Eli Pyhävesi? Tämä on Kesälahti Pyhäjärvi. Pyhäjärvi, Kesälahti. Tämä on sitten Oriveden. Tampereen Orivesi? Ei ole Tamperetta, mutta on... Tämä menee tuonne Rääkkylään ja sinne. Siitä Paasivedelle ja siitä Saimaalle. Selvä. Kiitoksia. Kyllä, esittelystä. Näin mennään nämä vesistä. No niin. Kiitoksia, näkemiin.